No niin, iltaa oikein nopeasti, niin nyt tulee Bosse, ja mä katsoin pyöräilyvideoklipit, niin osassa ei ole ääniä, kun mulla oli mikkiliitäntä huonosti kiinni, mikkiliitäntä oli huonosti kiinni GoProssa, niin siinä ei ole ääntä ollenkaan. Ei ole ääntä, mikki toimii kyllä, mutta niissä ei ole ääntä, niin mä katon klipit läpi Bossen jälkeen, ja sitten katon, että onko ne julkaisukelpoisia. Noin. Videot ja sitten juodaan, täällä juodaan nyt Monster Energy Drinks. Näin kuvia tunnelmiin. Nyt kävi näin, että en huomannut tarkistaa sitä, että onko mikit kunnolla kiinni GoProssa, että kuvataan videoa, mutta se yllätti itseäkin, että niissä ei ollut ääniä. Puhuin pirun pitkään niissä videoissa, osa on roskaa ja osa on julkaisukelpoista. Näihin kuvia tunnelmiin. Hyvää viikonloppua.